tänä päivän pelaajat pitää osallistaa. Jo suunnittelua, itse tietenkin ne pelaa, seurantaa, mutta pelaajat pitää osallistua, että kokee, että tämä on meidän kaikkien juttu. Ei se tule enää niin kuin valmennuksen taholta, että kerrotaan, että hei, näin mennään ja näin pelataan, vaan se, että pelaajat on vahvasti mukana. Mitä se itseohjautuvuus tarkoittaakaan maajoukkueessa, että me ollaan niin vähän aikaa yhdessä, että mä oon taas kokenut sen asian vähän niin, että ensinnäkin me on fiksuja pelaajia paljon, tietenkin se tietyt asiat sovittaa yhdessä, mutta on tosi paljon asioita, mitä ei sovita yhdessä, että mitkä valmentaja päättää ja valmentajat päättää, miten tämä tehdään. Ja mä koen, että pelaajilla on paljon helpompi siinä lyhyessä ajassa tehdä sitä, mitä sanotaan, kun sieltä joutuu itse pohtimaan vielä monia muita asioita, kun keskittyisi vain siihen pelaamiseen. Iso juttu on vielä se kuuluvuuden tunne, että pelaajat arvostaa sitä, kun ne pistää leijonapaidan päälle. Ne on niitä asioita, mitä yritetään vahvistaa silloin, kun joukkue tulee kokoon. Et siellä on pelaajilla autonomiaa, siellä on pätevyyden tunnetta, siellä on kuuluvuuden tunnetta. Ja sitä kautta niin kun lähdetään rakentamaan huippujoukkuetta. Seurajoukkuessa tulee mun mielestä enemmän sit se yksilöohjautuvuus esille, että siellä enemmän, vielä enemmän niin kommunikoidaan pelaajien kanssa. Tämä on niin mun näkemys, mutta totta kai asioita voi katsella eri kantilta. Keskittyy siihen, että jokaisella on oma homma. Valmentaja valmentaa, pelaaja pelaa, joukkuejohtaja johtaa joukkuetta, huoltaja huoltaa ja lääkäri hoitaa haavoittuneita, toivottavasti kuolleita. Ja silleen on menty ja mun mielestä se on toiminut erittäin hyvin. Että ilo sanoa ja hieno sanoa, että ne kaikki vuodet, mitä mä oon saanut maajoukkueen toiminnassa olla mukana 80-luvun alusta, niin siellä on ollut aina Suomen leijonajoukkueessa niin ilmapiiri on ollut niin kuin positiivinen ja semmoinen, että pelaajat uskaltaa olla joukkueessa. Joo, mulla on tietenkin ollut aina aika vahva näkemys siitä, miten meidän katsii pelata ja harjoitella. Ja pelaajat on sitä mun mielestä hyvin arvostanut. Ja sen mukaan on menty ja välillä pärjätty ja välillä ei. Siinä puhui Jukka Jalosen lisäksi entinen legendaarinen leijonavalmentaja Erkka Westerlund. Jusa, nämä molemmat valmentajat on sulle tuttuja ja sä oot molemmille heille pelannut. Mitä sä pidät tärkeänä nimenomaan siinä, kun valmentaja ottaa joukkueensa haltuun MM-kisojen kynnyksellä? No mun mielestä se tavallaan kumminkin pitää sen oman persoonan kautta valmentaa. Et mietitään esimerkiksi Erkka Westerlundia ja Raimo Summasta. Molemmilla on aika eri vahvuudet valmentajana, että mä tykkään, että se valmentaja valmentaa niiden omien vahvuuksien kautta. Niin kuin molemmat tuossa Jukka ja Erkka sanoo, niin se ilmapiiri on tosi tärkeä. Ja tosiaan, että sä osallistat niitä pelaajia myös jonkun verran siihen. Mutta niin kuin Jukka sanoi, että ei liikaa. Että seurajoukkueessa on ehkä vähän eri. Että valmentaja kumminkin pitää olla se johtaja, tehdä ne päätökset. Ja totta kai on tosi tärkeä ne johtavat pelaajat. Että ne johtavat pelaajat ostaa sen Jukan ja sen valmentajan ajatuksen siinä. Ja mistä kanssa tuossa puhuttiin, se ilmapiiri on ehkä se tärkeä juttu kanssa, että kun tullaan maajoukkueeseen, se on kumminkin niin iso kunnia-asia, että ehkä joskus itsekin muistaa, että ehkä itse et tullut, niin saattaa mennä helposti vähän semmoiseen ylipuristamiseen, kun sä pelaat maajoukkueesta, että nyt ollaan MM-kisoissa, nämä on nyt niin tärkeitä pelejä, että se Jukan kun aika on, niin se on aika hyvä juttu ollut ja se on toiminut maajoukkueessa tosi hyvin, että se on ehkä tuonut mun mielestä vähän sitä rentoutta siihen, mikä on antanut mun mielestä sen lisää 2%, millä noi menestys on tullut viime vuosina. Ja sä olit nyt vuodenvaihteessa sitten valmennusjohdossakin nuorissa leijonissa mukana ja näit siltäkin puolelta aitaa sitä hommaa, mikä tietysti niin kuin sanoit, eroaa aika paljon seurajoukkueesta, missä pitkä kausi mennään yhdessä, kun taas sitten arvokisoissa aikajänne on aika paljon lyhyempi, mutta niin kuin puhuttua heti alusta se homma pitää olla kunnossa. Luulisi, että se vaatii nimenomaan myös pelaajilta tietynlaista vastaanottavaisuutta ja valmennilta erilaista toimintaa.
No joo, kyllä se on tosi erilaista, että pitää priorisoida eri asioita, että kaikki ylivoimaharjoitusaika ja alivoimaharjoitusaika ja erikoistilanne pelaaminen muutenkin, aloituskuviot, tämmöiset, niin ne pitää käydä paljon läpi myös videoiden kautta, flappitaululla, että se jääharjoitteluaika jää turnauksessa tosi, tosi vähäiseen. Tämäkin turnaus, jos haluat mennä päätyä asti 10 peliä, aika lyhyen aikaa, ja Suomi on pärjännyt, ollut yleensä parhaimmillaan sitten viimeisellä viikolla, ja sanotaan, mistä Jukkakin itse on puhunut tuossa vielä sitten, niin se fyysinen valmennus ja se Jukan 4 kentän rummutus, 8 pakkia, sitä aikoinaan kritisoitiin tosi paljon, niin että Suomi on ollut aina viimeisellä viikolla, kun Suomi on menestynyt, Suomi on ollut fresseimmillään siinä ja saanut sitä joukkueesta viimeisellä viikolla kaikki irti. Suomi jahtaa historiansa 5. kultaa näissä kisoissa, jotka jää nyt sitten toistaiseksi päävalmentaja Jalosen viimeisiksi. Miten sä, Jusa, summaat seikkoja, joihin Jalosen täysin kiistaton menestys Leijonien päävalmentajana perustuu? No kyllä se ilmapiiri on isoin juttu, niin kuin sanoin tuossa äsken, mutta sitten jos mennään niihin pelillisiin juttuihin, niin kyllä toi tavallaan pelitapa on niin vahvasti kaikkien suomalaisten pelaajien tiedossa, miten halutaan pelata, miten Jukka haluaa, että siellä pelataan. Sitten maalivahtipeli, se aina on ollut loistavat maalivahit Suomelle ja se tavallaan koko joukkueen yhteinen puolustuspeli, miten heittäydytään kiekoa eteen, se joukkueen henki just, että se ei näy kisojen jälkeen siellä viimeisillä oluilla, kun niitä otetaan, vaan se näkyy siellä kentällä, että miten blokataan niitä vetoja, miten autetaan kaveria, joku tekee virheä, joku toinen paikkaa. Sitten jäähyttömyys on ollut iso teema viimeiset 5-6 vuotta. Suomi on ottanut aina turnauksen melkein vähiten jäähyä, ja se alivoima on sitten ollut ihan timanttia niissä loppupeleissä kanssa, että noi on mun mielestä niitä juttuja. Päävalmentajana Jaloselle nämä MM-kisat ovat laatuaan 10. ja toistaiseksi viimeisimmät, kuten todettua. Seuraavaksi jatkaa aiheesta sitten Jaloselle varsin tutut pelaajat. Totta kai Suomen maajoukkueessa aina on hyvä ilmapiiri, mutta semmoinen, se on yksi isoista asioista aina kun tänne tulee. Et silloin kun tehdään hommia, silloin mennään ja pelataan ja kaikki pistää kaiken likoon ja muuten otetaan sitten iisisti. Ja semmoinen rentous ja hyvä ilmapiirin luominen on joku semmoinen tunne, mikä aina tulee joka joukkueessa ja totta kai pelillisesti niin onhan yksi maailman parhaimpia valmentajia, että siinä on joukkueella turvallinen olo pelata. Jukka on kyllä hyvä coach, että saa aina sen, niin kuin sen joukkueen sitoutumaan siihen pelitapaan kautta noihin kaikkeen, mitä siihen kuuluu, niin se tuo sen aina niin kuin sitä joukkueesta parhaan irti ja toivottavasti näissäkin kisoissa saadaan niin kuin kaikista se paras irti, niin se tuo varmasti hyviä asioita. Onko siitä ollut sulle jotenkin apua, että Jukka on sulle niin tuttu valmentaja jo sieltä niin kuin nuorten kisoista lähtien, niin onko se auttanut tässä leijonamatkalla jollain tavalla? No kyllä, varmasti jotakin apua on, että ollaan, niin se oli just siellä 20-vuotiaana silloin joskus coachina, niin varmasti jotain apua, että tuntee vähän toisia, niin ihan varmasti. Niin täällä meidän studiossa, kun on arvovaltaisia valmentajia asiantuntijoina, nyt on tarkoitus päästä vähän Risto Duffan pään sisään. Sehän on julkisuudessa ollut aika paljon esillä, että Risto Duffalta tulee letkautuksia ja on vähän sellainen huumorinpuoleinen hahmo. Mutta onko kuitenkin jotain muuta? Miten otetaan joukkue haltuun? Otetaanko se rennon letkeästi vai minkälainen se karisma pitää olla? No tietenkin se riippuu sitä valmentajasta ja joukkueesta ja tilanteesta, missä ollaan, mutta kyllä suomalaiseen tuossa noissa inserteissä, mitä pojat tuossa äsken puhui, niin kyllä tämä Koskelan tapa tuntemattomasta sotilaasta käy tosi hyvin, että asialliset hommat hoidetaan ja muuten ollaan kuin ellun kanat. Siinä on hyvää ohjetta maajoukkuetehtäviin. Toinen, mistä puhui Granlundi tuossa, että totta kai Suomen joukkueessa on aina hyvä ilmapiiri. Sitä kannattaa kyllä arvostaa ja vaalia. Kaikki tietää, että ei se aina ole totta kai. Meiltä se nyt tuntuu siltä, koska on niin pitkä hyvä putki tässä ja asiat on pyörinyt oikeaan suuntaan, mutta siitä kyllä kannattaa pitää tulevaisuudessakin kiinni, koska se on tärkeämpi kuin pelitavat. Se on tärkeämpi ja se pitää tukea sitä myös pelitavallista ja kaikkea muuta toimintaa se ilmapiiri siellä.
Mitäpä näin mä ajattelin? Sitä on kuultu valmentajista, että on vedetty itsensä alasti kopin keskellä sun muuta tällaista. Miten sä lähestyt? No ei kyllä maajoukkuessa sitä ei tarvitse tehdä, mutta kyllä noissa inserteissä nähtiin, että kyllä Jalonen ja Westerlund täysin eri lähestymiskulmalla, että jopa hiukan ristiinkin puhuu, että tietysti Jalonen on niin menestynyt, koska on pystynyt vapauttamaan energiaa pelaamiseen niin kuin sen roolituksen ja kilpailuedun kautta, eikä hänen ole tarvinnut, kun Westerlund ehkä joutui tekemään enemmän ihmisten kanssa hommia sen uskon ja semmoisen määrätylaisen itseluottamuksen löytämisen kanssa, että Westerlund on tehnyt ihmisten kanssa enemmän töitä, ja siitä loogisena jatkeena sitten Jukka Jalonen on päässyt tekemään suoraan sen kilpailuedun ja voittamisen kanssa. Että täysin kaksi erilaista lähtökohtaa, että jos Westerlund johtaa ihmisiä omistajuuden kautta, niin Jukka Jalonen sitten johtaa pelillä ja kilpailuedulla ja kokee, että ei nyt ehkä maajoukkueessa ammattilaisia tarvi niin sen omistajuuden kautta johtaa. Kaikki on siellä kuitenkin auttamassa Suomen maajoukkuetta jo toinen toistansa. Näin. Mitä Risto vielä ajattelee? Sulla on joku ajatus siellä päässä. No, semmoinen turvallisuuden tunne on lisääntynyt mun mielestä koko maajoukkueen ympärillä niin pelaajilla kuin esimerkiksi näissä valinnoissa. Niin kyllähän Jukka tekee itsepäisesti niitä ratkaisuja, mikä onkin aivan oikein. Jereen kanssa yhdessä aika omalla visiolla joukkueita ovat tässä valinneet, ja menestys on ollut hyvä, ja se jatkuu näissäkin kisoissa, että ei paljon jääty oottelemaan apuja Pohjois-Amerikasta sen jälkeen, kun tuntuu, että joukkue on done, niin se on sitten sitä myötä selvä. Niin, tuosta me voidaan jutella itse asiassa vähän lisää tuossa myöhemmin. Mutta mennään kuuntelemaan Jukka Jalosen ajatuksia ennen tätä turnauksen ensimmäistä ottelua. Jukka Jalonen, Suomen joukkue sun alaisuudessa on tunnettukin ehkä siitä, että peli on aika valmista, kun turnaus alkaa. Mikä on sinun salaisuus siihen? Ei siinä mitään mun salaisuuksia. Mä oon nyt tässä kuitenkin melkein noin puolet joukkueen kanssa niin viidettä viikkoa yhdessä ja pelattu 9 peliä jo. Osa tullut mukaan vähän myöhemmin, ja me on hyvin peleissä onnistuttu, voitettu 8-9, ja tiedetään miten homma toimii, mitä voittaminen vaatii tällä tasolla. Ja tietenkin vuosien saatossa opittu rakentaa ensinnäkin joukkueen, roolittaa joukkueen hyvin ja saamaan hyvä ilmapiiri joukkueeseen. Ja pyritään tietenkin olemaan tiukossa paikoissa parhaimmillaan, niin kuin tänään täytyy tasolla. Turnauksen alla on puhuttu paljon siitä, että Jukka Jalosen viimeinen turnaus ikään kuin jää hyväisiä, mutta jos käännetään vähän näkövinkkeliä, niin minkälainen mahdollisuus tämä on sulle? No kyllähän se on ihan samanlainen kuin aina ennenkin, että jokainen turnaus on oma tapahtumansa, ja erilaisia käänteitä tulee varmaan taaskin ole. Mutta totta kai se olisi kiva päättää tämä oma leijona valmentajaura hienosti, mutta että mennään kuitenkin päivä ja matsi kerrallaan ja katsotaan mitä tulevaisuus sitten tuo tullessa. Avausottelussa vastassa isäntämaa ja varmasti melkoinen hornankattila täällä Prahassa. Mitkä on niitä pelillisiä asioita, mihin olette Tsekin pelissä kiinnittäneet huomiota? Kyllä Tsekki on erittäin nopea kääntää peliä puolustusta hyökkäykseen, että valmiina koko ajan lähtee vastaiskuihin, ja varsinkin vaihtotilanteessa on erittäin hyvin hereä. Jos me ollaan vaihtamassa vähän väärää aikaa, niin kyllä siellä nopeasti pari kaveri on pyrkimässä 2-1 tai jopa läpi ajoon, että niissä varsinkin pitää olla hereillä, ja totta kai jotain heikkouksia ehkä löytyy, pyritään niihin taas iskeen pikkuhiljaa, mutta että tiukka peliä tästä on tulossa, että ei tässä kumpikaan varmaan tule hirveästi niskan päällä ole. Tasainen vääntö, ja me yleensä nämä tiukat pelit onnistuu voittamaan, että toivottavasti näin käy tänäänkin.